Moi, taas täällä Sly Cooper 1 parissa, eli viimeksi me käytiin hakemaan tuolta toi, ja nyt me päästään jatkamaan tätä peliä, minun mielestäni. Ja nyt tämä on sitten toinen video, kakkosvideo, kun sitä ensimmäistä ei lasketa niin lyhyt. Paljon raheita. Hyvin paljon. Nyt me päästään tekemään vähän lisätehtäviä. Mitäs täällä on? Se on taas revitty päältä. Never was good at math. Well, here's a real test for you. I found a way out to Raleigh's hideout, but unfortunately, it is doomed to failure. You're not gonna tell me I have to shoot myself out of that cannon. I'm afraid that's the only way. Now you're talking. You're really scaring me, man. Anyway, to get inside that thing, you have to steal all 7 of Raleigh's treasure keys. 7. You show me those hollow whatsits. You mean my ja aika usein holographic markers? And I'll swipe whatever it takes to get shot out of that cannon and steal back my family's devious raccoonus. Eli Stevenus Raccoonus on se näitten kirja ja sitten me etsitään niitä sivuja. Ja seuraava on niin tuo Sly 4:sta tuo viimeksi oli me ja sitten sen jälkeen tulee niin tuo mikä se olikaan? Cooper. Sen jälkeen tulee hyvin ketterä pesukarhu, joka hukkuu koko ajan ja tippuu. Joka on sama juttu kuin Sly Cooper. Ehe. Mun mielestä ne muut ei näytä paljon pesukarhut. Tää näyttää pesukarhut. Tai ainakin on eri värisiä pesukarhuja. Digeen! Let's play! Elikkä. Wow! Tää oli mun lemppari juttuja. Jos oikein muistan. Tää sai hypellä. Tässä on metsällä ylös. Hakataan kaikki. Hei, hakataan. Hajaa! Ollaan niin. Kaivoksissa on räppääjä. Haluan, että räppääjät paljon aurinkoisessa maassa, mutta ei kun on tämmöisessä kaivoksessa. Ehe. Siinä tuli taas joku uutus. Kurhu. Joo. Mä näen, että siellä on pullo, mutta mä haen ekaksi nämä mun rahat täältä. Sitten, eikö mitään? Missä on taas? Ei ole. Niin. Ja sitten lähdetään eteenpäin. Jos ihmettelette tuolta muskittelua, niin iskä puhuu siinä. Ei halua videota, joka on minun mielestä hyvin kohteliasta, kun kaikki täällä ei ole kohteliasta täällä Sly Cooperin maailmassa. Torvi nyt se suu kiinni. Minua ei kiinnosta sinun huudot, vaikka mitä haluaisit. Mutta kun huutaa on pieni lapsi. Vauvala ei lapsi, en tiedä kumpakaan. Tässä pelissä näitä pulloja on aika helppo kerätä. Sly 4:ssä niitä on vähän hankalampi. Yritetään paitsi yksi jossain. Mutta tässä niitä on vaikka muille jakaa. Sitten olisi muille jakaa, jos
jos sais vielä ne kassakaappitarvittavat. Arvaas mitä? Come here! Hehehehe. Ei siinä mitään, jos tuommoisen tappaa. Eiku mitä? Voidaan vasita tommosella kielellä hammastikulla, niin ei se tää tapa. Iskä käyttää tuolla hammastikulla. Hehe. Miksi jotkut merirosvot on taistellut kaivoissa? Ja taistelee siitä, että kuka saa maailman likaisemmat hiiret. Jos se tulee pian pelkkää limaa. Hehe. Hei, älä nyt ole tuommoinen. Missä on kassakaappi? Missä on kassakaappi? Täällä! Jee! Mikäs täältä tulee? Cake. Sehän on kakku. Aiku mikä? Kakkua kyllä, mutta minä olen tuomassa. Tätä on vähän väärin. Eiku. 9. Mitäs me sieltä saadaan? Mielenkiintoista. Hei, nyt mä tajuttiin mikä tää on. Onks tää se, et... Pystyykö mä nyt niinku pyöriin? Joo! Hihi! Mut okei, me vaihdetaan tuohon tähän, koska tää on hyökkäys. Toinen on vaan semmonen toinen. Mut siihen saa joskus nähnyt jonkun semmosen, että siitä tulee sähkölle ja sit sillä voi pyöriä ja sit se voi vahingoittaa hyvin paljon. Nyt mennään tänne. Tää on taas revitty pää. Ei kun ei mennäkään tähän, mutta tapetaan tää tyyppi. Joo, ei kiinnosta sun tehdä. Tää tehdään wimboksi, koska tää on vaikein. Vaikka tiedänkin, että vaikeimmat ekana ja... Paitsi onks tälle näyttää? No vai onko se sitten toi? Ainoa ja sitten... Onks täällä mitään muuta? Siitä semmonen slime-pää. Eikäs juu, mennään sitten tänne. Come here. Minä tuo. Yeah. Iska saa pelata täällä. You found it, Sly. This is where Raleigh's gang of crabs stashes his sunken treasure. Siinä pitää ampua jostain näppäimistä, ettei ne ravut tule tuonne avaimen luokse. Hei, mieti missä se ampuu. Se ampuu tästä. Se ampuu sinne suuntaan, minne siellä katot. Näet siellä. Iskä. Joo. Ne kato sinulta. Ei. Nyt raput pitää ampua. Crap, oh crap. Minä olen hyvin pahoillani, jos pienet ottavat tästä mallia. Ei ole minun syyni. Olen syntynyt tähän tämmöiseksi tai jälkeen tullut. Valtteri sanoi, että minulla on ADHD. Vaikka en itse uskokaan siihen, se on minusta kyllä hyvin hyvä, että en uskokaan. Kaikki luulee, että se käverikielellä on ADHD. Ei ole hauskaa.
minua ei saa loukata sillä tavalla, vaikka olenkin hyvin naurava, niin minua ei saa silti loukata ADHD-tyypiksi. Se on hyvin loukkaavaa. Hyvin. Ei niin saa tehdä. Rapu, et vie sitä. Vaikka minä puhunkin, niin Niska pelaa tämän. Tää on aika... Tän helponkaan. Mitä? Mitä helpoimmat? Niin, koska Iska on vasta niin 0-vuotias, minä on 8. Olen 8. Onni Aako. Onni alakokko! Ei sinne meni rapu. Se rapu sai yhden. Yksi rapu vei sen, näit sen tuolta oikealta edes. En näe. Mut joo, tosiaan me ollaan koet läpästy tämä koko kenttä, niin sit me päästään vetelemään vähän mikäs se olikaan? Ai niin joo, sitä koiraa vastaan. Joo, koira. Se on mun mielestä helppoa. Sen jälkeen me päästään krokotiilikimppuun, sen jälkeen me päästään pantakunkkuun, joka tulee 3. vastaan ja sitten saa pelata sillä ja sitten niin, mut sillä ei oo sit yhtä liikettä, mikä tulee sen boss Vaitissa. Fight. Rap. Mr. Trap. Vai mitä? En osaa sanoa englanniksi vai miksi kieleksi vaan sitä rapua. Meillä sanon koko ajan sen huonon sanan. Mr. Crap. Vai mitä? Okei, ehkä minä enää jatkan. Koska mulle tulee koko ajan se huono sana. Mutta huomikoilla en tee se tahallaan. Että älkää antakokaan. Haluaisin vaan lausua sen ravun englanniksi vai miksi se on. Rap. Ei vaan enää. Se ei mennyt väärin. Se meni väärin, mutta en siltikään. Mikset sinä slaivaan ota sitä heti? Yhden jutun haluaisin tietää. Miksi me suojellaan noita arkkuja? Ei avainta. Siis meidän pitäisi ottaa toi avain, mutta ei kun me... Mies tulee paljon limaa. Paljon limaa. Herkullista. Älä ammu niitä arkkuja. Höpsö. Toi näyttää jo hyvin vaikealta. Hyvin. Joka puolella vilkkuu jotain. Joka puolella on jotain. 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 Rapu. Rallaa. Ei. Se meni jo lähelle. Vai mitä? Ei! Yes! Tuo! Saaks minä kokeilla? Kerran loppuu aika nyt tästä näin. Sitten tarvii jatkaa seuraavalla videolla.
Mut kuinka kauan tässä pitää niinku odottaa? Niin kauan, että saa 40 noin. Miksi se Bentley välittää vaikka ne vielä yhden? Siis miksi noita arkkuja tarvitsee? En tiedä. Mun mielestä noita rapuja ei tarvitsisi tappaa, mutta ne arkut ne ainakin halutaan vai mitä? Minä on tätsi loko. Minä en ole silloin tätä, kun me pelattiin tätä. Tää oli niin outo, kun tässä piti, että toi avain oli tossa, että miksi me tarvitaan näin monta arkkua. Tarvitaan... Tää on jumissa. Jatkuu seuraavassa videossa. Joo, elikkä me jatketaan seuraavassa videossa. Moi! Heippa! Jää tänne.